Nyt tehdään yksi mun lempireseptejä, nimittäin Minestra Maritata-niminen keitto. Laitetaan vähän oliiviöljyä tonne kattilaan. Hienonnetaan vaan valkosipulia vähän tänne ensin pohjaan. Ja sitten sipulia, ruokasampaa sipulia. Pieni kuulutus. Sitten porkkanaa. Ja sitten varsiselleri. Tähän kannattaa suhtautua aina vähän niin kuin yrttiin. Ja se antaa vaan semmoista vähän aromaattista makua tänne keiton joukkoon. Sinne vaan. Sitten mukaan yksi laakerilehti. Ja sitten kananjauhetta. Vähän suolaan, se irrottaa makuja. Sitten puhutaan vähän tästä La Molisana pastasta. Tää itse asiassa tulee Molisen alueelta. Ja tää tehdään Durun vehnästä. Ja hauskaa on se, että siellä on tämmönen vuori, Matese vuori. Ja sen lähteistä tuleva vesi. Niin se vesi käytetään tämän pastan tekemiseen. Tää on täydellinen keittoihin ja kaikkiin tämmöisiin höysteihin, koska se on sen verran pieni kokoinen. Yes. Sitten tässä vaiheessa ei muuta kuin kanaliemi mukaan. Ja nyt tosiaan kun tää keittopohja alkaa olla kiehahtanut, niin lisätään tänne tää ditalipasta. Sitten lisätään tänne kaali, pikku loraus oliiviöljyä. Ja nyt antaa hautua ihan rauhassa noin 15 minuuttia. No niin, nyt on keitto hautunut semmoista 15 minuuttia. Suunnilleen alkaa näyttää tosi hyvältä. Ja tuo pasta kanssa saostaa sitä lientä, kun se kiehuu siellä. Ja nyt sitten viimeiseksi otetaan lehtipersiliaa. Hienonnetaan sinne joukkoon. Jos haluaa, niin voi toki laittaa vaikka basilikaakin. Yrtit hienonnetaan. Kunnon loraus vielä oliiviöljyä. Silleen, että kun ajattelet, että menikö liikaa, niin se on just sopivasti. Tämän pitää olla melkein patamainen. Näin. Ja sitten kaiken tämän kruunaa se, että laitetaan siihen kunnolla raastettua parmesaania päälle. Se on siinä meikäläisen yksi lempireseptejä. Minestra Maritata ja ditalipastasta.